Siellähän näyttää olevan näköjään joka vuotinen runnirokki tuo. Tämähän on runnirokki, tämähän on nykyään tämä runnirokki. Se on ennen siinä minun naapuripellolla. Ihan naapurissa. Ja nyt tämä on siirtynyt Iisalaamme. Perjantaina näyttää olevan Michael Monroe, Kajiko ja Dean. Lauantaina Eppu Normaali, Sanata Artika ja Ellino. Iisalaamessa se on sillä luunime tapahtumakentällä vai juhlakenttä vai mikä se onkaan. Runnirokki. Siinä saa pippijuttujakin näköjään ja pippakeittiin tullaan. Näköjään siellä on teltta missä ollaan ja omat istumapaikat ja pöydät. VIP-menu. Näyttää VIP-hommia, jos ottaen sop sillä syyäkin. Ja meillä ruokka on mahan täyttiä, kun niillä on musiikki. Ja se on joka vuotena. Nyt se ei tosiaan runnilla ennen ole, että se on Iisalaamme siirty. Sittenhän on tämä... Tuossa on muuta... Oma verkkiväjikin. Kansa. Katsotaanpa, minkä näköinen. Tuon näköinen kaveri. Jokuhan kysyi, että tullaanko näitä myynti, niin ei niitä vielä myynti, että niitä pitää kehitellä ja tarkkaan katsoa, miten ne toimii, miten ne kestää ja kaikkea. Siinä on niin monta asiaa ennen kuin rupeaa myymään, että ei voi vaan tuosta vaan ruveta myymään. Ja tämä nyt on lähinnä tämmöinen pikku harrastus tässä sivussa, että vähän kehitellä ja sitten jos tosiaan jossain vaiheessa tullaan semmoinen toimiva, että toimii ja kestää, niin sitten voi suunnitella, että niitä myyä. Niin. Tuossahan minä värkkele aina. Siellä on väriannet. Siihen nyt ei periaatteessa tarkoita plastisolia, väriannet ja hilletä, niin siitä sitä ruvetta ja mikroaato uuni. Mikrossa lämmitetään vaan se neste sopiva siellä sitten kavella muotti. Muotit minä olen niin kuin piirtänyt mallit. Ja sitten yksi henkilö on tehnyt meille ne, niistä malleista niin puoluja, millä lie sorvannukka sitten. Sen näköiset palikat ja sitten tehnyt niistä niin muotit. Että niin se pitää tehdä. Mutta itse jos ruppes tekemään ne muotit, niin siinä nyt menisi vähän pitemmän aikaa. Mutta teki se, joka meille teki niin se muoti, niin sinnekin meni toista kuukautta. Että ei se vaan tuosta vaan sitä näprätä, että siinä mennään oma aikansa, mitä tekee. Mutta ei kai tässä tämän kummasempia. Haavenkalastuksesta on kysytty, niin kyllä haavenkalastuksetkin tullut. Alkukevät ja nythän on mennyt jikkaksen parissa aika paljon aikaa, mutta haakihommat tullut, että syksyllähän on toinen, nythän on pinturikaa syksyllä kanssa, että minä odotan nyt semmoista tiettyä pinturia, joka meille on tulossa, niin minä haluan sillä ainakin pinturia heitteen. Ja voi sinä koettua tuita skitterpoppeli, noita rapalas poppereitakin ja näin nikkästi ja spintupeilla heitellään ja mä näen, että haakkehan kyllä kerkii ja kalastaa, että siinä ei ole mitään ongelmaa. Niitäkin pitää muutama jakso tehdä, että ei hätää sen puolella, mutta tämän kaven teemana on niin enemmän ollut sitten, että koetetaan vettä erillä, että viime vuonna tuli tosiaan niin paljon sitä haavenkalastusta, että se on enemmistö sitä, että koetetaan tänä vuonna tasapainottua, että pikkusen enemmän on koskia, erilaisia jikasmuotoja ja sun muuten ja sitten haakkikin vettä sekka. Mutta vähän niin kuin kaikkia juttuja sekaasi. Mutta ikinä ei pysty sitäkään niin kuin ennustamaan, että vähän fiiliksen mukaan mennä, että mitä tulee. Mutta eikä, tässä tämän kummasempia. Kummasempia, kun minä jatkan tältä hommia ja hommia tämän nuken kanssa ja ei niinku semmosia hommia kuin missä nimessä semmosia hommia. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.